Mua on itseä tosi pitkään kiinnostanut aiheena seksuaalivalinta. Eli mitä se kuvastaa, niin se kuvastaa sitä, miten yleensä lajien sisällä naaraat valikoi koiraita, tai joskus koiraat valikoi naaraita, ja miten esimerkiksi koiraat kilpailee keskenään naaraiden huomiosta. Ja mä myös kiinnostuin tästä täpläsiilikäs-lajista jo muutama vuosi sitten. Ja tätä aihetta on tutkittu jonkin verran jo aikaisemmin, ja mä oon päässyt onneksi vähän niin kuin jatkamaan esimerkiksi Chiara de Pascalin jalanjäljissä, joka on tehnyt ihan loistavaa työtä tämän aiheen parissa. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että värityksellä on monta eri käyttömuotoa, ja yksi niistä on just se, että värityksellä saatetaan viestiä vastakkaisen sukupuolen edustajalle jostain tietyistä ominaisuuksista. Esimerkiksi klassinen esimerkki, mitä käytetään, on tämä, että vaikka riikinkukon pyrstösulat. Yksi teoria, miten ne on kehittynyt, on just se, että ne koiraat pystyy viestimään naaraille, että mulla on niin hyvät ja vahvat geenit, että mä pystyn ylläpitämään tämmöistä loistokasta valtavaa pyrstöä, millä ei ole mitään käytännön tarkoitusta, mutta mulla on niin hyvät geenit, että mä pystyn tähän. Ja naaraat tavallaan tunnistaa sen ja valikoi sit niitä tiettyjä koiraita, joilla on se loistokkain pyrstö. Ja tässä kiinnostaa tässä lajissa tietysti vähän samanlainen, että kun meillä on niin selkeästi niitä kahdenlaisia erilaisia koiraita, on niitä valkoisia ja keltaisia, että toimiiko tämä väritys myös sit jonkinlaisena viestinä naaraille. Ja erilaisissa tutkimuksissa me on huomattu, että se väritys, jonka yksinkertaisin pohjimmainen tarkoitus olisi nyt viestiä niille saalistajille siitä myrkyllisyydestä tai haitallisuudesta, niin se heijastui myös tosi moniin erilaisiin ominaisuuksiin. Me tehtiin tutkimuksia, tai tässä ryhmässä on tehty tutkimuksia ja huomattu, että esimerkiksi pelkästään jos otetaan valkoiset keltaiset koiraat, niin niiden välillä on eroja niin kuin monessa asiassa. Esimerkiksi just siinä haitallisten aineiden pitoisuudessa saattaa löytää eroja, vaikkapa lentoaktiivisuudessa saattaa löytää eroja. Jossain kohti huomattiin, että itse tämä keltainen varoitusväri toimii värinä paremmin kuin valkoinen. Mutta sitten myös huomattiin, että valkoiset koiraat, niin niillä on parempi parittelumenestys. Ne todennäköisemmin pääsee parittelemaan naaraiden kanssa. Ja jossain tilanteessa ne myös tuottaa sit enemmän jälkeläisiä. Ja tämä oli mielenkiintoinen oivallus. Ja tässä tietyllä tavalla me päästiin teorisoimaan siitä, että tämmöinen luonnonvalinta saalistuksen kautta ja sitten toisaalta tämä seksuaalivalinta, eli ketkä pääsee parittelemaan, ketkä tuottaa enemmän jälkeläisiä, niin ne saattaa tuottaa jonkinlaisia konflikteja. Esimerkiksi siten, että tämä keltaiset koiraat selviytyy paremmin saalistajia vastaan, mutta sitten valkoiset koiraat tuottaakin paremmin jälkeläisiä. Ja just tämmöiset erilaiset valintapaineet ja ristiriidat voi olla hyvinkin osa sitä syytä, minkä takia näitä eri värimuotoja esiintyy yhä. Et silleen loppujen lopuksi, vaikka joku väritys olisikin hieman parempi kuin toinen, niin jos toinen väritys tuottaa enemmän poikasia, niin ne saattaa tasapainottaa toisiaan, tämmöiset ilmiöt. Ja se on ollut yksi aivan niin kuin uskomattoman hieno löytö, ja tavallaan tämän asian ymmärtäminen on ollut mulle ainakin niin kuin loistokasta. Mutta se, mitä mä oon lähtenyt nyt tarkemmin tutkimaan, niin tää siirtyy nyt jo vähän tämän värityksen ulkopuolelle. Mua itseä tää väritys, se on todella hieno ilmiö, mutta se ei itsessään kiinnostanut mua niin paljon. Vaan mikä mua enemmän kiinnostanut on nyt tää seksuaalivalinta ja nimenomaan siinä tää naaraitten rooli. Ja yleensä monilla lajeilla naarailla on seksuaalivalinnassa, voisi ehkä sanoa jopa niin kuin isompi rooli, tai yleensä naaraat valitsee, minkä koiran kanssa ne parittelee. Ja se naaraiden valikoivuus, eli siitä tavallaan kuinka tiukat kriteerit niillä naarailla on sen koiran suhteen, niin siinä esiintyy vaihtelua, ja se vaihtelu voi riippua erilaisista ympäristötekijöistä esimerkiksi. Mua kiinnostaa tämmöinen skenaario, missä meillä on kaksi eri populaatiota. Me kuvitellaan, että meillä on tämmöinen aivan pieni populaatio, missä on ehkä jotain kymmeniä yksilöitä, ja sitten meillä on suuri populaatio, missä on satoja, ellei tuhansia yksilöitä.
Nämä populaatiot on elänyt erillään jonkin aikaa, ne on eriytynyt ja todennäköisesti joltain osin ne on geneettisesti sopeutunut tämmöiseen populaatiokokoon. Ja mun hypoteesiteoria tämmöistä systeemeistä, ja tämä ei ole ihan pelkkää mun kuvitelma, vaan pohjautuu ihan myös erilaisiin mallinnuksiin ja muutenkin teoriaan ja tutkimuksiin, on se, että nyt kun meillä on tämä pieni populaatio, missä on vähän koiraita, niin naaraat todennäköisesti ei ole niin valikoivia siinä populaatiossa. Koska jos naaras hylkää jonkun koiraan lähestymisen, niin se todennäköisesti se naaras jää ilman parittelua kokonaan kasvaa. Ja koska niitä koiraita on niin vähän, niin se riski jää ilman parittelua on paljon isompi. Eli todennäköisesti naaraiden kannattaa olla vähän vähemmän valikoivia tässä populaatiossa. Sitten jos me otetaan tämä iso populaatio, missä tarjontaa on paljon, niin on myös todennäköistä, että myös se valikoivuus on korkeampaa. Tässä mä oon käyttänyt klassista esimerkkiä, jos on ikinä plärännyt Tinderiä pikkukaupungissa tai jossain isommassa kaupungissa, on saattanut törmätä samankaltaiseen ilmiöön ihan miesten tai naistenkin kohdalla. Eli se valikoivuus voi olla isompaa siellä isommassa populaatiossa. Mutta mikä tässä on kiinnostavaa on myös se, että mitä tapahtuu sitten, jos tulee muutoksia. Jos tämä iso populaatio kohtaa jonkinlaisen äkillisen romahduksen ja se populaatio koko kutistuu äkillisesti, niin mitä tapahtuu sitten siinä seuraavassa sukupolvessa? Onko ne naaraat yhä yhtä valikoivia vai onko tämä ominaisuus niin sanotusti plastinen, eli se sopeutuu, että vaikka mitään geneettisiä muutoksia ei tapahtua, niin se sopeutuu ympäröiviin olosuhteisiin. Ja minkä takia tämä on tärkeää tutkia on se, että esimerkiksi muuttuvien ympäristöolosuhteiden takia ja kasvavien lämpötilojen takia niin on odotettavissa yhä enemmän elinympäristöjen muutoksia ja todennäköisesti tällaisia populaatioiden romahduksia tapahtuu yhä enemmän. Ja ylipäätään se, kun populaatio pienenee, niin se todennäköisyys sen populaation kuolla sukupuuttoon, että kaikki ne yksilöt katoaa ja kuolee, niin on suurempi. Ja sitten, jos siihen yhdistetään tämä, että ne naaraat ei sopeudu tähän muuttuvaan ympäristöön, vaan naaraat torjuu paritteluyrityksiä yhä isoissa määrin, ja mahdollisesti osa naaraista jää parittelematta myös koiraista, niin se lisää sitä sukupuuttoriskiä entisestään. Että tavallaan tämä, että miten nämä naaraat ja miten se koko tavallaan parittelusysteemi mukautuu ja sopeutuu muuttuviin olosuhteisiin ja nimenomaan tähän muuttuvaan populaatiokokoon, niin se on yksi ydinkysymyksiä, mitä mä oon kysynyt ja mitä mä toivon mukaan lähden selvittämään, pystyn selvittämään tässä mun väitöskirjaprojektin aikana. Ja mä tuun käyttämään tätä täpläsilkästä ja käytänkin. Tein viime kesänä ensimmäisiä kokeita, joista ei ole vielä tuloksia saatavilla. Niin käytän näitä selvittämään mun hypoteesia. Mä kerään niitä isoista tunnetuista populaatioista ja vähän pienemmistä populaatioista. Teen testejä useissa sukupolvissa. Vähän muokaten sitä ympäristöä. Ja toivon mukaan muutaman vuoden sisällä niin mulla on vähän enemmänkin vielä jaettavaa tästä nimenomaista aiheesta.